No moikka! Viime kerrasta on vierähtänyt hetki. En ole yksinkertaisesti vaan ehtinyt tulla tekemään tänne näitä videoita. Mä oon ollut ihan kädet täynnä mun verkkokaupan kanssa. Mä olen vihdoin ja viimein löytänyt tukkumyyjän, kenen kanssa arvomaailma kohtaa ja kaikki toiminta on alusta asti läpinäkyvään sieltä kaivokselta minun varastoille. Ja nyt olen vihdoinkin löytänyt kivien ja kristallien luotettavan tukkumyyjän, joka kunnioittaa äitimaata ja kaivokset, joista he hankkivat kivet ja kristallinsa, on sellaisia, joissa tehdään kaivostuotannolla niillä rahoilla ja näillä tuotoksilla myös hyvää. Ja mulla on tärkeää, että mä myyn ainoastaan eettisesti tuotettuja, aitoja ja laadukkaita kiviä ja kristalleja. Ja nyt olen sellaisen löytänyt pitkän etsinnän jälkeen ja kuukausien etsinnän jälkeen ja monien sähköpostiviestistelyjen jälkeen. Ja nyt on löytynyt sellainen vihdoinkin, kella on läpinäkyvää kaikki toiminta ja sieltä saa halutessaan aina kaikki aitoustodistukset ja he kyllä tarkkaa kertovat, jos joku epäilyttää ja näin. Ja siksi mainostankin, että saa nyt mun verkkokaupasta kaikki ennakkotuotteet -20% alennuksella tammikuun loppuun asti. Eli vielä ehtii pienen hetken. Mä niitä sinne lisäilen koko aika uusia tuotteita sitä mukaan, kun ehdin. Ja tukkukuormaa odottelen ja pitäisi saapua ihan näillä näppäimillä ja ensi viikosta eteenpäin sitten heti helmikuusta. Helmikuun ensimmäisestä viikosta alkaen pääsen sitten lähettelemään ennakkotuotteiden tilaajille heidän ihania tuotteita. Ja osoite on holvi.com/shop/Katri Marina. Se siitä mainostuksesta ja nyt lähdetään tekemään jonkun sortin tulkintaa. Mä tulin tähän ihan silleen niin kuin puskista. Mulle tuli intuitiivisesti olo, että nyt välitetään viestejä tai sellaista ohjausta ja opastusta kaikkien korkeimmaksi parhaaksi, niin rakkauselämää. Eli ei ole väliä, ootko sinkku vai ootko varattu, ootko naimisissa, ootko on-off-suhteessa vai onko tapailusuhde vai onko ettei ole yhtään mitään. Mä luotan siihen, että jos tämä video sinun huomiosi sai ja klikkasit videota ja olet vielä toistaiseksi mukana, niin todennäköisesti täällä on sinulle jotain rakkauselämään. Mutta nämä on tosiaan ajattomia viestejä ja otetaan tosta. Mä olin ajatellut tällaiset kivet. Otetaan noin, eli on lapislatsuli. Tämän näköinen lapislatsuli. Sitten on keltainen kalsiitti. Ja sitten on ametisti. Tällainen rumpuhiottu ametisti. Laitetaan ne tuohon noin suurin piirtein keskelle. Ja sitten otetaan kortit esiin. Ja nyt mä ajattelin, että mä otan jokaiselle kivelle tähän alapuolelle yhden kortin ja se kortti kuvastaa joko nykyhetkeä tai lähimennyttä. Ja sen jälkeen katsotaan, otetaanko toinen kortti sitten vai mitä tehdään, mutta mennään taas virran mukana. Olen erittäin intuitiivinen tyyppi ja en ihan hirveästi aina suunnittele näitä, mutta mennään nyt siten, miltä tuntuu. Ja olen taas pyytänyt suojaukset ja pyytänyt saada olla yhteydessä Pyhään Enkelikuntaan ja tässä onkin jo ihanat auttajat vierellä valmiina työskentelemään mun kanssa ja aloitetaan. Niin. Pakan olen suojannut ja puhdistanut ja sekoitellut valmiiksi, eli pyydetään lapislatsulikivelle tähän yhtä korttia, joka kuvaa ykkösen valitseneiden rakkauselämän nykyhetkeä
hetkeä tai just äskettäin mennyttä. Ja nyt kuulkaas, otetaan vain yksi. Pyydetään siis yhtä korttia. Yhtä korttia. Yhtä korttia. Ja sieltä kääntyikin. Ja minä laitan sen noin. Yritän, ettei te kerkeä nähdä. Katsotaan ne kohta vasta. Ja sitten pyydetään keltaiselle kalsiitille korttia. Yhtä korttia keltaisen kalsiitin valitseville. Ja se on hän. Joo. Ja sitten pyydetään yhtä korttia ametistin valitsineille tai 3 valitsineille. Eli yhtä korttia, joka kuvaa tätä hetkeä tai ihan välitöntä lähimenneisyyttä. Ja pyydetään yhtä vain. Kovasti olisi tulossa vissiin viestiä tuolta. Toivotaan, että tehtiin nähdä. Ja noin. Ja nyt ne on siinä sitten nämä korttiset. Ja siitä voi valita mikä vetää intuitiivisesti. Yksi tai useampi puoleensa. Se voi olla, että on yksi kivi ja yksi kortti. Tai sitten se voi olla vain toinen tai miten vaan. Mutta yksi tai useampi. Ja mä pikkusen lähennän taas tätä kameraa. Noin. Ja siitä voitte rauhassa valita ja voi painaa paussillekin, jos siltä tuntuu. Ja tosiaan ei se, mikä on ehkä kaikkein kaunein tai mukavan värisin, vaan se, mikä vetää sinua puoleesi, mihin sinun silmäsi palaa tai tunnet vetoa eniten. Ja sitten mä laitan noi timestampsit, eli ne aikaleimat, tonne videon kuvausosioon ja sieltä voi käydä klikkaamassa sen oman valitsemansa yhden tai useamman. Jos ei halua katsoa koko videota alusta loppuun, niin sieltä voi käydä kätevästi klikkaamassa. Mutta joo, sitten aloitetaan. Laitetaan tosiaan sivuun nämä tästä. Laitetaan tuo tonne odottamaan hetkeksi aikaa ja nuo me laitetaan jotenkin tonne noin. Ja lähdetään liikkeelle ykkösestä. Ja siellä on narrin kortti. Narrin kortti. Eli tämä kuvastaa nyt sinun, joka valitsit ykkösen kiven tai tämän kortin, niin sinun nykyhetkeä tai juuri äskettäistä lähimenneisyyttä. Ja narrin kortista mulle tulee sellainen olo, että sinä kuka olet tämän valinnut, niin onko sulla niinku vähän kuin oot se jonkun uuden edessä rakkauselämässäsi ja tulee olo, että sä olet saattanut jo vapautua tietyllä lailla menneistä jutuista. Olet sä sitten varattu tai sinkku, mies tai nainen tai mitä vaan koet edustavasi ja mikä statuksesi onkaan, niin tuntuu, että juuri nyt tai juuri äskettäin jo tuossa lähimenneessä, niin sä oot tietyllä tavalla ottanut tällaisia narrin kaltaisia, eli narrinhan tää kuvastaa semmoista luottamusta ja semmoista, että ottaa niitä askeleita ja näin, niin musta tuntuu, että sä aika hyvin oot sisäistänyt sen, että eilinen on vaan niin kuin eilistä ja muistoja ja tulevaisuus on vasta sitten huomenna ja ylihuomenna ja viikon päästä. Ja tuntuu, että aika hyvin todennäköisesti sun ihmissuhde elämässä osaat elää nyt hetkessä. Ja jos et tunnista tästä itseäsi, niin sitten siinä tapauksessa ehdottomasti sua kannustetaan elämään enemmän nyt hetkessä niin kuin, ja keskittymään nyt hetkeen. Ja niin. Ja jos sä koet, että sä oot jo pelot voittanut, tulee tästä olo, että osa tämän valinneista on niitä, ketkä on jo voittanut niitä pelkoja hirveästi ja niin kuin on osannut jättää sen menneisyyden taakse, eikä suotta murehi tulevaa. Ja on sinut itsensä ja nykyhetken kanssa, niin ihan loistavaa.
Ja sitten se osa, ketkä ovat tämän valinneet, ketkä eivät tunnista tästä itseään, niin ehdottomasti halutaan kannustaa siihen, voittamaan tässä hetkessä ne omat pelot, olemaan rohkea ja uskaltaa ottaa niitä sokeitakin askeleita eteenpäin. Ei meidän tarvitse tietää meidän tulevaa koko ajan ja niin kuin olla koko aika, että tarvitsisi jotain ennustuksia tulevasta vaan opetella elämään niin kuin nyt hetkessä, ja tulevaisuuskin muuttuu koko ajan tietyllä lailla. Mä en usko, että meille on kiveen kirjoitettu prikulleen yksi tulevaisuus, vaan mä ajattelen olevan erilaisia aikalinjoja ja me voidaan itse niin kuin omilla valinnoilla, käytöksellä, ajatuksilla, kasvulla, kaikella, uskomuksilla ynnä muilla, niin itse niin kuin jopa vaihtaa niitä aikalinjoja joko taaksepäin tai eteenpäin, joko niin kuin matalammalle tai korkeammalle. Ja se, millä aikalinjalla me ollaan, vaikuttaa valtavasti meidän tulevaisuuteen, että sille ei kannata liikaa mihinkään mun mielestä ennustuksia tai mihinkään niin sanotusti luottaa tai niitä liian todesta ottaa, koska se, mikä sulle on tällä hetkellä ennustetaan tapahtuvaksi, niin se voi olla, että se on vaihtunut jo puolen vuoden päästä toiseksi, koska sä kasvat koko aika, kaikki on muutosta ja liikkeessä, niin ottaa tätä tällaista narrin asennetta, että tulevaisuus tuo mitä tuo, ja kun tekee parhaansa, se riittää ja on rohkea ja ei anna pelkojensa liikaa hallita. Ja jotta se uusi voi alkaa, niin vanhan on tietysti aina väistyttävä tieltä, että jos sä oot sen prosessin jo tehnyt, niin ihan loistavaa. Tää on niin kuin vahvistusviestiä sulle siitä, että jos resonoi tämä, niin tää on sulle vahvistusta siitä, että sä olet saanut jätettyä sen vanhan taakse. Ja tää on kuin onnittelukortti sulle, että ihan upeaa työtä. Ja olet sitten sinkku tai varattu, niin olet saanut menneisyyttä jätettyä taakse ja uskallat katsoa avoimin silmin tulevaa ja elät nyt hetkessä. Ja jos et tunnista tästä itseäsi, niin on tämä kortti niin kuin viestinä siitä, että siihen sua halutaan ehdottomasti kannustaa. Ja muutos tapahtuu aina, kun me kohdataan meidän sisin ja joo. Semmonen tulee tästä ja niin. Tulee myös olo teille, ketkä olette parisuhteessa, niin semmonen niin kuin olo ja viesti, että se parisuhteen uusiutuminen on joskus kivuliasta ja joskus hyvinkin kivuliasta. Ja joskus me voi olla jossain pilvilinnoissa tai nähdään se toinen vaan niin kuin potentiaalina, ollaan rakastuneita kumppanimme potentiaaliin. Ja sitten näissä tapauksissa shokkia maanpinnalle todellisuuteen palautuminen voi olla hyvinkin kivuliasta, että niin, ei se ihminen itse asiassa olekaan sitä, mitä mä oon ajatellut, vaan mä oon vaan nähnyt hänen potentiaalin, mutta en ole katsonut häntä totuudellisesti. Niin siinä tapauksessa niin kuin nyt tarttua niin kuin totuuteen ja katsoa niin itseään kuin sitä kumppania rehellisesti, että mikä on todellinen tilanne juuri nyt, mikä on totta tässä hetkessä, mikä ei ole pelkkää unelmaa tai mikä ei ole mennyttä. Joskus me myöskin jäädään sinne menneisyyteen kiinni, että kun se meidän kumppani teki niin tai näin, tai me itse tehtiin niin tai näin. Mutta tiedätkö, sen ei tarvitse olla totta enää tässä hetkessä. Ihmiset muuttuu. Me muututaan ja meidän elämässä olevat ihmiset muuttuu. Kasvua tapahtuu koko aika ja muutosta tapahtuu joka suuntaan. Joskus huonompaa, mutta uskon itse, että toivon mukaan useimmalla meistä koko aika vaan parempaa. Uskalla hypätä nyt hetkeen sieltä menneisyydestä, että joskus me kannetaan liikaa sitä mennyttä mukanamme ja niitä kipuja ja ollaan niin kuin
ei edes ymmärretä, että me kannetaan jotain menneisyyttä mukana, me toistetaan, me kerrotaan meidän ympärillä oleville ihmisille, ystäville, toistetaan niitä menneitä tapahtumia ja määritetään tulevaisuus sen mukaan ja nykyhetki, että tämä kortti, jos tunnistat tästä itsesi, niin tämä kortti on sulle ohjaus ehdottomasti niin kuin uskaltaa ottaa se, olla kuin tämä narri tässä kortissa ja uskaltaa ottaa se askel sinne uuteen, vaikka sä et tiedä mitä se tuo mukanaan, se ei haittaa. Se ei haittaa, tämä kortti on vahvistus sille, että nyt on oikea hetki jättää mennyt taakse, lopettaa tulevaisuuden murehtiminen ja olla nyt hetkessä. Nyt hetkessä, askel kerrallaan, lapsen askelin. Ei tarvitse nopeasti tapahtua, lapsen askelin. Ja jos sä noudatat tämän kortin neuvoja, tai ylipäätänsä ei tarvitse noudattaa, mutta tulee sellainen olo, että mä haluan ottaa yhden kortin vielä näille. Jos tämä narrikortti resonoi sinulle, niin mitä on odotettavissa ihan tähän lähitulevaisuuteen? Lähitulevaisuuteen, tai mitä olin sanomassa, tai mitä neuvoa sulle halutaan antaa vielä lisäksi. Ja sieltä tuli Erakon kortti. Sieltä tuli sulle Erakon kortti ja tulee semmoinen viesti tästä Erakosta ja niin kuin intuitiivisesti sellainen olo, että jos sä olet parisuhteessa, niin sun parisuhde voi vaatia nyt sisäänpäin menemistä ja jopa kurkata sinne menneisyyteen, vaikka tästä puhuttiin, että unohdetaan se menneisyys. Mutta sitten jos meidän reppu on täynnä menneitä asioita, mitä me ei ole käsitelty esimerkiksi, niin ne menneisyyden asiat voi sen takia kalvata ja niin kun, me saatetaan sen takia kantaa sitä menneisyyden painavaa taakkaa mukana, koska me ei ole käsitelty niitä asioita esimerkiksi. Ja tämä kortti ehdottomasti, jos tunnistat tällaista itsessäsi, niin kannustaa sellaista sisäänpäin menemistä ja mahdollisten menneisyyteen liittyvien joko sinun tai kumppanin taipumusten ja reagointimallien ja pelkojen sellaista tiedostamista ja ennen kaikkea voittamista. Se voi olla, että teillä molemmilla on tällaisia ja tämä kortti ehdottomasti kannustaa kohtaamaan ne ja voittamaan ne yhdessä. Ja mikä parasta onkin, jos yhdessä lähtee sille tielle, että okei, me yhdessä nyt selvitetään ne menneisyyden jutut, niin itsessämme kuin sitten yhteiset jutut, niin sehän on niin kuin paras kasvun matka, kun se voi tehdä kumppanin kanssa yhdessä ja niin. Tulee sellainen olo, että jos et meditoi, sua kannustetaan meditoimaan. Jos sun kumppani ei meditoi, tietysti varmasti hyvä tekisi hänellekin. Ja istu vaan alas ja antaa niiden tunteiden ja muistojen tulla ja tuntea ne. Sitä sanotaan, että jokainen tuntematon tunne varastoituu meihin. Että esimerkiksi jokainen itkemätön itku, purkaamaton vihanpurkaus ja kaikki niin kuin tällaiset, niin että ne varastoituisi. Ja mulle se resonoi itselleni. Ja miten ne saadaan sieltä pois, niin mä ajattelen itse, että tuntemalla ne ehdottomasti. Ja niin. Ja sitten sellaista niin kuin läsnäoloa ja ehkä voi tehdä hyvää olla myös yksinkin, että vaikka olisit parisuhteessa, niin myöskin yksinolo on äärettömän tärkeää ja osata olla yksin. Ja sitten jos sä oot sinkku, niin tää voi olla niin kuin sulle ihan sama juttu, että se voi olla, että siellä menneisyydessä on tapahtuneet juttuja tai sun sisällä on käsittelemättömiä juttuja tai sit sulla on reagointimalleja ja taipumuksia, joista sä et välttämättä ole vielä tietoinen, niin tämä kortti rohkaisee niin sinkkuja kuin parisuhteessa olevia niin katsomaan niitä rehellisesti, että
niin mitkä onkaan ne mun varjopuolet, mitkä onkaan ne mun toksiset feminiinienergian niin kuin käytösmallit tai toksisen maskuliinienergian käytösmallit ja tällaiset toksiset uskomukset sun muut. Sellaista. Ja ääneen puhua ja kommunikoida. Jos olet parisuhteessa, niin kommunikoida kumppanille ja semmoista tosiaan ääneen puhua niitä asioita ja kommunikoida ja kääntyä sisäänpäin ja kommunikoida. Ja kun äsken sanoin tätä korttiottaessa, että mitä tiedossa lähimenneisyyteen, niin mulla tulee sellainen olo, että jos sä olet parisuhteessa, niin teillä voi olla tulossa hyvinkin semmoinen kaunis yhteinen sisäänpäin kääntymisen matka ja kasvun matka. Tämä voi lähentää tosikin paljon teitä, jos te yhdessä ryhdytte siihen. Mutta ennen kaikkea tietysti sinä oot siellä, kuka tätä kuuntelet, niin ehdottomasti sulle tätä suositellaan valtavasti. Ja kaikenlainen henkinen kasvu ja sisäänpäin kääntyminen ja itseensä tutustuminen yhä syvemmin niin hyvin kuin NS-huonoihin puoliin, niin se tekee vain ja ainoastaan hyvää. Vain ja ainoastaan hyvää. Ja samoin sinkuille. Sehän on ihan niin kuin, sähän rakennat tai istutat hyviä siemeniä sitten kun jos tulee parisuhde, niin hyviä siemeniä istutat sillä, että sä teet sen duunin itses kanssa ennen kuin se toinen siihen tulee rinnalle. Joo, semmoista. Hyvältä vaikuttaa ja näähän on positiiviset kortit. Positiiviset kortit ja sitä niin kuin uusia alkuja ja sisäänpäin kääntymistä ja rohkeutta ja luottamusta. Hyvältä vaikuttaa, olet sitten sinkku tai parisuhteessa, niin vaikuttaa hyvältä ehdottomasti niin tämä hetki kuin tulevaisuuskin. Ja vaikka siellä tässäkin hetkessä voi olla sitä kipuilua tai niitä voi kohdata asioita, mitkä triggeröi ja näin, mutta se kaikella on hyvä tarkoitus kuitenkin. Mutta joo, sellaista. No niin, kuulkaas, minä meinasin alkaa, tai äsken keskeytin kuvaamisen, kun meinasin alkaa sanomaan heipat ja niin edespäin ja siirtymään seuraavaan, niin mulle tuli olo, että kuulkaas, minä haluan nostaa teille yhden kortin vielä täältä pakasta rakkauden enkeleiltä viestiä. Elikkä pyydetään kaikille heille, ketkä on valinneet lapislaitsulin ja nämä ohjeet ja neuvot tässä, mitä on kerrottu, niin resonoi. Niin jos te noudatatte näitä, olet sinkku tai varattu, mutta niin kuin otatte näistä neuvoista vaarin, että jos ne resonoi ja pyritte vähän tekemään enemmän tai vähemmän näitä, mitä tässä ohjattiin, henkimaailmasta haluttiin teitä ohjata ja kannustaa ja näin, niin mitä on odotettavissa? Pyydetään yhtä korttia ihanilta rakkauden enkeleiltä. Mitä on odotettavissa? Siellä on odotettavissa, kuulkaas, kemiaa. Kemiaa. Vahvaa magneettista vetovoimaa sinun ja jonkun toisen henkilön välille. No, eikö ole ehkä ihan kokeilemisen arvoisia neuvoja, jos niitä kokeilee ja niistä niin. No, minä sanon, että kyllä minun mielestä kannattaa miettiä näitä, mitä äsken käytiin näiden kohden kortin kanssa läpi ja ne ohjeet ja opastus, mikä sua resonoi, niin ota se ja kun sä otat niistä sen ja niitä yhdistelet elämääsi ja näin, niin tiedossa olisi kuule kemiaa, olet sitten varattu tai sinkku, niin joko nykyisessä suhteessa kemia ja vetovoima lisääntyy, tai sitten
jos olet sinkku, niin kohtaat ihmisen tai jo sinun elämässä oleva joku ihminen, niin olisi vetovoimaa tiedossa. Mutta nyt mä lopetan. Näistä tulee aina niin hirveän pitkeitä. Mä yritän pitää lyhkäisenä. Jos nämä resonoi millään tavalla, tai siis suurimmaksi osaksi, niin ihanaa, jos haluat tykätä tästä videosta ja tosi ihanaa, jos haluat kommentoida, että valitsitko tämän ja jos valitsit ja jos resonoi, niin ihan upeaa olisi kuulla siitä ja voit jakaa tarinaasi, jos haluat jakaa tai ihan vaan kommentoida, minkä valitsit. Ja ihanaa, jos haluat tulla mun kanavan tilaajaksi, jos et sitä vielä ole, niin sitten saat ilmoituksen, kun minä näitä säännöllisen epäsäännöllisesti tänne pyrin tekemään kuitenkin. Ja se on mulle suuri tuki. Se on ilmainen ja nopea tukimuoto minulle ja tälle mun valotyölle ja mun tavalle tehdä tätä eri muodoissa. Mutta kaikkea hyvää, ihanaa alkanutta vuotta ja käykää ihmeessä siellä mun verkkokaupassa katsomassa. Siellä tosiaan niitä kiviä ja kristalleja on tällä hetkellä ennakkomyynnissä -20% kuun loppuun asti ja mä sinne lisään koko aika tuotteita sitä mukaan kun ehdin. Sieltä on iso tukkukuorma tulossa ihan parin päivän sisään, niin katsotaan. Mutta kaikkea hyvää ja nähdään taas ensi videolla. Moi moi! No niin, kerätäänpä sitten ykköset pois. Ykkösen jutut pois. Ja nopea sekoitus tehdään ihan vaan. Tommonen ihan vaan pika. Mä en uskalla ikinä oikein näitä mun kortteja taivuttaa, kun mä yritän suojella niitä. Toiset osaa hienosti tehdä pelikorteilla sellaisen läp. Ja osaan mäkin, mutta mä en halua. Mä suojelen mun kortteja. Nämä on mulle niin rakkaita, niin mä en halua semmoista sekoitusta tehdäkään. Ja tosiaan kakkonen vuorossa. Laittaa tuonne. Eli jos valitsit keltaisen kalsiitin tai tämän kakkoskortin, niin tervetuloa. Tässä tulee sinulle ohjausta ja opastusta. Ja mä olen sopinut henkimaailman kanssa, että minä en ota väärinpäin kortteja väärinpäin, vaan minä intuitiivisesti ne aina tulkitsen sitten, kumpaa energiaa sillä tarkoitetaan, käänteistä vai oikeinpäintä. Ja tosiaan ne nyt saattoi vaikka liikkua tossa, kun tuonne niitä sivuun siirtelin, niin ei ole 100% varmaa, oliko se väärinpäin tähän laitettaessa. Mutta aloitetaan sitten teidän omasta, eli teille tuli, kuulkaas, Maljojen 4. Tältä näyttää Maljojen 4. Ja tunnustellaanpas. Tästä tulee sellainen olo, että jos mä ajattelen tämän kortin merkitystä niin kuin rakkauselämässä, että nykyhetkeen ja lähimenneeseen, niin mulle tulee niin kuin olo, että huomaatko sä nykyhetkessä, mitä sulle yritetään tarjota? Näetkö sä sitä 4. maljaa, mitä sulle yritetään ojentaa? Olet sitten parisuhteessa tai sinkku tai nainen tai mies tai mitä vaan edustat tai mikä on statuksesi, niin tunnistatko itsesi sellaista, että sä et ehkä välttämättä ole huomannut ihan kokonaisuudessaan sitä, mitä sulle tarjotaan juuri nyt. Ja tulee vähän sellainen olo kans, että saatat kaivata rakkautta, huolenpitoa, hellyyttä, huomiota, kohteliaisuuksia, ehkä jopa lahjoja ja sitten semmoista niin kuin, että siinä rinnalla olisi joku, joka tekee sulle näitä tällaisia ihania asioita ja kohtelee sua hyvin. Tai sitten, jos olet parisuhteessa, niin toivoisitko, että se sun nykyinen kumppani sulle niitä enemmän tekisi.
tulee sellainen olo, että sitä kaikkea ehkä sulle tarjotaan, mutta ei välttämättä juuri prikulleen siinä muodossa, kuin mitä sä ehkä itse oot ajatellut tai haaveillut tai nähnyt muiden saavan. Ja jos näin, niin ensinnäkin ei kannata ikinä mun mielestä verrata, millä tavalla muut saa huomiota tai arvostusta tai rakkautta tai mitä vaan meillä jokaisella on oma rakkauden kieli ja ehkä nähdä se, että jos olet parisuhteessa, niin nähdä se, mikä on se sun kumppanin rakkauden kieli. Se ei ole välttämättä sama kuin sillä naapurin Matilla tai naapurin Ritvalla, vaan se on hänenlaisensa rakkauden kieli. Ja jos olet sinkku ja siinä ei ole ketään vastakkaisen sukupuolen tai saman sukupuolen edustajaa, jolta saisit sellaista huomiota kun haluaisit, niin tulee myös sanottavaksi, että annatko sä itsellesi sitä? Ja uskotko sä olevasi kaiken sen arvoinen? Että meilläkin tiedostamatta voi olla semmoisia alitajuisia uskomuksia, että me ei ansaita jotain, mitä me halutaan. Ja se voi olla suurin este. Tai sitten se, että me ei itse kohdella itseämme niin kuin me toivottaisiin muiden kohdeltavan meitä. Että esimerkiksi me haluttaisiin, että muut kohtelee meitä hyvin, mutta sitten me itse ei kohdella itseämme hyvin. Että niin sisällä kuin ulkona on minusta loistava sanonta. Ja maailma toimii heijastuksena tai peilinomaisena heijastuksena meille niin kuin, meidän sisäisestä maailmasta. Siksi on niin tärkeää ihan ensin oppia itseään rakastamaan ja itsestään pitämään huolta ja itseä arvostamaan ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja sit vasta useimmiten se alkaa ilmenemään sieltä ulkopuoleltakin ja puhun nyt sellaisesta terveestä energiasta ja tavasta. Ja Maljoen nelonenhan mun mielestä kuvaa sellaista yltäkylläisyyttä ja täyttymystä monella eri tasolla kumppanien välillä. Ja mulla tulee sellainen olo, että jos sä oot parisuhteessa, niin sun elämässä on ihminen ja se sun kumppani, että jos oot parisuhteessa, niin se sun kumppani yrittää tarjota sulle kyllä hyvinkin paljon asioita, mutta ootko sä avautunut sille kaikelle? Joskus meidän on myös tosi vaikea osata ottaa vastaan. Niin järjetöntäkö se onkin, mutta joskus meidän on tosi vaikea ottaa vastaan niitä kohteliaisuuksia ja huomionosoituksia. Että jos joku vaikka, se kumppani esimerkiksi meille tekee sen hyvän asian, mitähän mä sanoisin esimerkiksi. No se keittää meille kahvia tai vie meidän astiat tiskialtaaseen tai avaa meille oven tai tuo meille kukkia tai jotain tekee niin kuin vilpittömästi hyvää meille, niin me saatetaan reagoida siihen, no ei sun nyt ois tarvinnut, no mitä sä nyt, oisinhan mä nyt itekin voinut tai osannut tai kyennyt ja niin edespäin. Niin kääntääkin, jos sä tällaista tunnistat itsestäsi, niin koen, että ohjaus sulle on siinä tapauksessa alkaakin asennoitumaan niihin huomionosoituksia sellaisiin, niin no hei kiitos, olipa ihana. Kiitos oven avauksesta. Kiitos kun veit mun tiskit. Kiitos kun tarjoudut hieromaan niskoja. Kiitos, kiitos, kiitos. Sen sijaan, että sä selittelisit, että olisit, no ei hän nyt tarvi mun takia, no ei hän nyt mulle. Niin edespäin, niin alkaisitkin vaan, et sano mitään muuta kuin otat vaan kiitollisena vastaan. Ja sanot vielä ääneen sen kiitoksen. Kaikki, mistä me ollaan aidosti kiitollisia, lisääntyy meidän elämässä. Ja mutta tarvii sanoa, että tämä on myös sinkuille. Että ihan samalla lailla, jos sä oot sinkku joskus, no esimerkiksi nykypäivänä hirveästi ihannoidaan itsenäisiä naisia ja naiset tekee itse kaiken ja ne pystyy samaan kuin miehet ja näin, niin
mitä jos heittäytyisitkin joskus, jos oot nainen, niin mitä jos heittäytyisitkin joskus vähän avuttomaksi ja annatkin muiden jotain tehdä sun puolesta. Ja et oliskaan niin itsenäinen, vaan avautuisit vastaan ottamaan apua ja just kehuja ja kaikkea. Joskus me itse tosiaan blokataan sitä sellaista kaikenlaista runsautta ja semmoista meidän elämää ihan vaan asennoitumalla itse alitajuisesti, ihan silleen tiedostamatta, niin vähän niin kuin vinksallaan. Ja sanoilla on merkitystä. Jos sä sanot, että no ei hän nyt mun takia, tai ei hän synnyt olisi mulle tarvinnut, niin silloin sä julistat sitä. Silloin sä luot sitä sun elämääsi lisää. Että ollaan tarkkoja niiden sanojen kanssa. Ja jos sä olet jo tällainen, että sä niin kun, sun on helppo ottaa vastaan kehuja ja apua ja kohteliaisuuksia ja hellyyden osoituksia ja arvostuksen osoituksia ja hemmottelua ja kaikkea, niin ihan mahtavaa. Siinä tapauksessa tämä on vahvistus, että sä oot todellakin oikealla reitillä, oikealla polulla, ihan mahtavaa, upeaa, jatka samaan malliin. Ja se tulee tuomaan vaan lisää sun elämääsi näitä asioita ehdottomasti. Mutta ohjataan myöskin antautumaan sellaiselle pyytteettömälle rakkaudelle. Eli kun joku tekee sulle jotain ihanaa, hyvää tai sanoo ja niin edespäin, niin ethän tunne velvollisuuden tunnetta tehdä niin takaisin. Eli ota vastaan ilman, että tulet siitä mitenkään kiitollisuuden velkaiseksi. Tai sitten tosiaan muista myös toiseen suuntaan. Eli jos sulla on elämässä ihmisiä tai kumppani, kuka antaa sulle, niin ihan mahtavaahan se on antaa vilpittömästi takaisinpäin. Ei kiitollisuuden velassa tehdä niitä asioita, vaan kehua sitä toista, osoittaa hellyyttä sille toiselle, tehdä sen puolesta asioita, auttaa sitä ihan vaan siksi, koska sä haluat. Ei sen takia, että saisit mitään velkaa, vaan sen takia, että kun mä haluan. Joo. Sellainen olo tuli tästä kortista. Se oli sellainen. Sitten mä haluan ottaa toisen kortin teille myös. Mitä halutaan antaa ohjausta ja opastusta lähitulevaa ajatellen? Tai onko jotain, mitä halutaan teidän niin kuin tietävän lähitulevasta? Ohjausta ja opastusta lähitulevaan, ja sehän tulikin sieltä vauhdikkaasti. Ja sieltä tuli Lanttien 5. Lanttien 5 tulee semmoinen olo, että mulla on parikin vaihtoehtoa mielessä, oot sinkku tai varattu, niin tämä voi kuvastaa sitä, tai tulee olo, että sä voit olla, tai sun kumppani, tai jos oot sinkku, niin sä, tai vaikka olisit parisuhteessakin, niin se voit olla pelkästään siinä kohtaamassa lähitulevassa lapsuutesi muistoja tai menneisyyden muistoja. Ja nyt puhutaan sellaisista ikävistä muistoista. Ja jos ajatellaan positiivisesti, sehän on ihan äärettömän tärkeää. Elikkä jos tunnistat itsessäsi sellaista, että sulla on mitään lapsuuden tai teiniajan tai aikuisiässäkin tai miten vaan, mutta kuitenkin joka tapauksessa menneisyydessä, lyhyessä menneisyydessä tai pidemmän aikavälin menneisyydessä, asioita, tapahtumia, jotka on jäänyt kalvamaan tai aiheuttanut kipua tai haavoja tai traumojakin jopa, tunnelukkoja, niin henkiseen kehitykseenkin kuuluu, kasvun matkalle kuuluu, kehittymiseen kuuluu
kohdata myös ne takanapäin olleet asiat, jos ne on jääneet kohtaamatta. Jokainen itkemätön itku, jokainen tuntematon pelko, jokainen purkaamaton viha, ne kaikki on minun uskomukseni mukaan meidän kehossa tavalla tai toisella. Fyysisessä tai energiakehossa, tunnekehossa, mitä näitä nyt on joka tapauksessa meissä. Ja voi olla, että kun kysyttiin, että mitä on odotettavissa, niin mulle tulee sellainen olo, että voi olla, että on tulossa kohdattavaksi asioita menneisyydestä, joko parisuhteeseen liittyvistä tai tosiaan lapsuuteen tai miten vaan. Sä tiedät itse parhaiten millaisia siellä maton alla voi olla käsittelemättömiä juttuja tai jopa niitä luurankoja kaapissa tai mitä vaan. Ja ota se positiivisena, se on aivan loistava asia, kun ne pääsee kohtaamaan ja käsittelemään niin sanotusti pois päivän järjestyksessä, koska ne voi vaikuttaa sun nykyiseen parisuhdetilanteeseen tai sun nykyiseen ihmissuhdestatukseen. Esimerkiksi haluat parisuhteen, mutta aina ne vaikka menee karille tai et ikinä löydä ketään. Ne voi juontua sinne menneisyyteen, miksi se asia on niin. Siellä voi olla käsittelemättömiä juttuja, jotka tekee sen asian sellaiseksi kuin se on. Tai jos parisuhteessa noidankehän lailla toistuu haasteita, niin se voi johtua ihan menneisyyden jutuista. Ja sitten tosiaan, kaikki me yllättävän paljon peritään meidän vanhemmilta asioita. Ja sitten me varsinkin henkisistä ihmisistä aika monet ymmärtääkseni ovat täällä myöskin tällaisia sukutraumoja parantamassa ja sukukarmaa puhdistamassa. Niin ne voi olla hyvinkin kaukaa ne jutut, mitkä vaikuttaa meidän ihmissuhteisiin tällä hetkellä. Niin sellaisia voi olla teemoja tulossa lähitulevassa. Voi olla myös jo nykyhetkessä. Mutta jos ei ole tällä hetkellä, niin voi olla odotettavissa lähitulevaan sellaisten asioiden kohtaamista. Ja sehän on, niin kuin sanoin, äärettömän positiivinen asia että niin kuin, ja se on todella upeaa työtä joidenkin sukukarmojenkin. Hups, meinas kaatuu, kuulkaa koko kamerajalusta. Ehkä se kuvaa sitä, että voi olla olo kuin jossain vaiheessa, että ne muistot tai traumat tai sitten se sukukarma ja tällaiset, niin voi välillä tuntua siltä, että ne jopa kaataa, mutta ei ne sua kaada. Missään nimessä kun sä oot tänne inkarnoitunut ja tehnyt sun sielun suunnitelmaa ennen syntymistä, niin sä oot tiennyt, että sussa riittää voima ja henkinen kehitys ja positiivinen karma ja kaikki niin kuin sä oot valmis kohtaamaan ne asiat kyllä ja mikään ei ole sattumaa. Me ollaan itse valittu meidän vanhemmat ja niin. Siinä olisi yksi oma luentonsa, mutta ei mennä siihen sen syvällisemmin. Mutta joo, sellainen tulee olo. Ja sitten voi olla myöskin että voi tuntua lähitulevassa siltä hetkittäin, että esimerkiksi jos olet parisuhteessa, niin voi olla menossa jopa tuntua siltä, että menee huonompaa suuntaa parisuhde. Ja Niin, jos huomaat sellaista, että olisi esimerkiksi menossa huonompaa suuntaa asiat, niin siinä kohtaa sitten tietenkin tarkastella asioita rehellisesti ja totuudenmukaisesti, että
onko kasvun varaa, että joskus notkahuksia tulee ja ne on normaaleja ja niistä voi oppia ihan valtavasti. Ne on äärettömän hyviä kasvun mahdollisuuksia. Ja niin kuin ihanasti Erkki Lehtiranta mulle kerran sanoi, niin että ne vaikeudet, niin ei otakaan niitä vaikeuksina, vaan ottaa ne haasteina, jotka voi voittaa. Ja haasteista me kehitytään parhaiten, haasteista me opitaan, haasteista meistä tulee voimakkaampia. Että ei otakaan niitä vaikeuksina, vaan ottaa ne sellaisena niin kuin haasteena. Mutta sitten rehellisesti kuitenkin katsoa totuutta silmiin, että onko tälle asialle mitään tehtävissä. Ja sitten jos sille asialle ei ole mitään tehtävissä, niin siinä kohtaa niin kuin tietysti rehellinen itselleen. Ja että haluanko mä elää tässä lopun elämääni. Ja onko tämä ihmissuhde minulle enää hyväksi. Että olla rehellinen, että onko tämä mun korkeimmaksi parhaaksi, onko tämä mun sielun kasvun kannalta parhaaksi ja sun niin mielenterveyden kuin fyysisen kehon parhaaksi. Ja punnitan niitä asioita, että mä kannustan aina yrittämään ja niin kuin ei luovuttamaan liian helposti, mutta jossain kohtaa pitää niin kuin myöskin sitten, että jos asiat vaan menee pahemmaksi ja pahemmaksi, loppua ei näy, noidankehä ei ole katkaistavissa, niin sitten tietysti ottaa se rohkea askel. Ja voihan se olla, niin kuin tähän edelliseenkin korttiin viitaten, että jos tämä äskeinen nyt sulle resonoi ja susta tuntuu, että aina menee vaan huonommaksi sun ihmissuhdeasiat, niin sehän voi myöskin siinä tapauksessa, mulla tulee olo, että katteletko sä vaan liikaa sitä, mitä sulla siinä just on, etkä näe, mitä voisi muuta olla. Eli, mutta enemmän mulle tää on minusta enemmänkin positiivinen kortti, semmonen niin kuin, mutta ota miten sulle itsellesi resonoi, sä tiedät sydämessäsi parhaiten ehdottomasti. Mutta mä otin tuossa edelliselle ykkösille, otin täältä yhden kortin. Ja mä haluan ottaa teillekin tämmöisen rakkauden enkeleiltä ohjausta ja opastusta yhden kortin verran. Ihan niin kuin lähitulevaa. Ja kun mä puhun lähitulevasta, niin mä puhun niin kuin yleensä päivistä, viikoista tai kuukausista. Yleensä. Sanotaan, että alle vuoden sisään on minun mielestä lähituleva. Ja pyydetään, että jos näistä tarotkorttien ja henkimaailman niin kuin välittämästä ohjauksesta ja opastuksesta ottaa niin sanotusti vaarin, eli niitä oikeasti miettii sinne omaa elämäänsä ja ottaa sen, mitkä resonoi ja ei resonoi egossa. Meidän ego, kun on hassu vehje, tai siis hassu vekkuli, joskus voi käydä niin, että joku asia triggeröi meidän egoa ja sitten me siihen sanotaan, että tämä ei resonoi mulle yhtään, mutta se ei resonoinutkaan sun egolle, mutta se saattaakin resonoida sun sydämelle. Eli kuuntele aina kaikki, ainakin minun tulkinnat, neutraalista tilasta, maadoittuneesta tilasta, laita ego mahdollisimman sivuun. Ego ei ole paha asia, mutta joskus sen kuuntelu voi tehdä meille hyvinkin paljon hallaa. Laita ego sivuun, laita vaikka vasen käsi sydämelle ja tunnustelet, että mikä tästä on minulle. Mutta yhtä korttia kakkosen valinneille, että mitä on niin kuin ohjaus ja opastus tai odotettavissa. Sieltä tuli, kuulkaas, häämatka, honeymoon. No, sanoisin näin, että jos sä otat nyt näistä neuvoista vaarin, niin eikö olekin tiedossa aika ihanaa ajanjaksoa. Välttämättä ei häämatkaa nyt jokaiselle kuuntelijalle ole lähitulevaan tulossa, niin kuin juuri nyt, ja niin kuin sanoin, että lähituleva on minun mittarilla päiviä, viikkoja, kuukausia. Ei välttämättä kirjaimellisesti häämatkaa, mutta jotain sen kaltaista ajanjaksoa on luvassa.
Joillekin toki voi olla jopa häämatka, mutta elikkä millaiseksi nyt häämatka sitten yleensä honeymoon aika, eli tällaista kuherruskuukautta olisi tiedossa. Olet sitten sinkku tai parisuhteessa, niin jos otat näistä ohjeista sen, mikä resonoi ja oikeasti niistä niin kun otat sellaisen vaarin itsellesi, niin minun auttajien mukaan tiedossa olisi kuherruskuukautta nykyisessä parisuhteessa tai uudessa parisuhteessa, tai eikä se välttämättä se kuherruskuukaus tänä päivänä tarvi edes parisuhde olla. Nykyään on myös näitä avoimia suhteita sun muuta, mutta tiedossa olisi sellaista ihanaa aikaa. Ja kuherruskuukausi, häämatka tai tällainen, niin mä ajattelen sen olevan enemmänkin kuin vain 1 viikonloppu. Eli tiedossa olisi ajanjaksoa, joka voi kestää jopa viikkoja. Sellaista ihanaa aikaa, ihanaa yhdessä jaettua aikaa jonkun ihmisen kanssa. Sellaista. Jos sulle resonoi nämä ja kuuntelit jopa loppuun asti ja resonoi siellä sydämessä, niin ihanaa, jos haluat tykätä tästä videosta ja ihanaa, jos haluat kommentoida videota esimerkiksi, että valitsit tämän tai että resonoiko viestit, tai jos haluat, niin voit myös tietenkin jakaa tarinaasi sen verran, kuin hyvältä tuntuu. Mun mielestä on tosi ihana lukea aina kommentteja ja mä vastaan ja reagoin joka ikiseen kommenttiin, joka tulee, ja luen ne niin kuin ajatuksella ja ihanaa myöskin, jos haluat tulla mun kanavan tilaajaksi, jos et sitä vielä oo. Jos nämä mun tekemä sisältö sinulle pääsääntöisesti resonoi, niin ihanaa, jos haluat tukea tätä minun pienen kanavan kasvua tilaamalla kanavan täysin ilmaiseksi. Mutta joo, kaikkea hyvää, hyviä valkoisia auttajienkeleitä sinne rinnalle. Positiiviselta vaikuttaa. Ja haluan vielä sanoa, että haasteet ja semmoiset ei ikinä ole niin sanotusti huono asia, vaan ne on mahdollisuus kasvuun, parantumiseen ja niin kuin tällaiseen, ne on mun mielestä positiivinen asia. Ne on mun mielestä positiivinen asia, ne haasteet, ja ne on niitä haasteita, ei vaikeuksia. Mutta kaikkea hyvää, moi moi! No niin, kerätäänpäs kakkonen pois. Ja otetaan täältä teidän korttinne. Laitetaan noi tonne ja nostetaan tuo tosta esiin. Noin, teille tuli Lanttien kakkonen. Olet sitten sinkku tai parisuhteessa, niin onko siellä jonkun sortin eipäs juupas tai on-offia tai en osaa päättää tai haluan olla, en halua olla tai onko tämä oikea vai eikö tämä ole oikea, ja tulee sellainen energia ekana, että niin kuin tuossa kuvassa tuo mies pallottelee 2 lanttia, niin, tai tasapainottelee tai mitä vaan tekee, niin tulee sellainen olo, että teetkö sinä siellä kanssa jonkun asian suhteen vastaavaa. Lanttien kakkonenhan minun mielestä perinteisesti symboloi semmoista huumoria, ajatuksen leikkiä ja sitten myöskin sellaista valinnan vaikeutta ja ylös-alas kulkevia tunteita ja mielihaluja. Ja jos sä oot parisuhteessa, tunnistatko itsessäsi sellaista pientä tuuliviirimäisyyttä, eli niin kun, että se ei ole stabiili se sun tunnetila sitä sun kumppania kohtaan, vaan se on ailahteleva. Ja jos oot sinkku, niin tunnistatko sä itsessäsi sellaista, että on vaikea esimerkiksi valita, ollako yhdessä vai eikö olla yhdessä, alkaako seurustelemaan vai eikö alkaa, tai sitten jos on monta kumppaniehdokasta, että tapailee monen kanssa,
että kuka nyt olisi sit se paras mahdollinen ja voi tuntea jopa ihastusta pariikin eri kohtaa tai jotain tällaista. Niin kuin tulee olo, että jotain joko lähimenneisyydessä tai nykyhetkessä, niin onko jotain valinnan vaikeutta ja sellaista pallottelua, että mä en nyt ole varma tästä asiasta tai sitten, että punnitsee, että mä nyt kokeilen tätä ja sitten mä kokeilen tota ja kumpihan nyt olisi kivempi. Ja jos sä tunnistat itsesi parisuhteessa sellaiseksi, että sä et oikein ole varma, haluat sä olla 100% sitoutunut vai et, niin pitäisikö alkaa tehdä päätöksiä? Tulee sellainen olo. Ja jos sun kumppani on tällainen, että se ei tiedä ollako vai eikö olla vai mitä hän haluaa, niin siihen myöskin ehdottomasti sellainen ohjaus, että ehkä olisi hyvä alkaa tietämään. Ja sitten jos teillä jommalla kummalla on taipumusta semmoiseen mielen ja tunteiden jopa vahvaankin aallokkoon, niin nyt on ainakin tärkeintä aloittaa susta itsestäsi. Että jos on molemmilla, niin nyt on tärkeintä, että sä teet sen duunin itses kanssa. Ja jos se on vaan toisella, niin silloin se on hänen vastuulla ja silloin sun tehtäväsi on asettaa terveet rajat. Varsinkin, jos sua alkaa kyllästyttämään se kumppanin eipäs juupas, ollako vai eikö olla meininki, niin sinun tehtävä on silloin ehdottomasti, tai sinua halutaan ohjata asettamaan terveet rajat, että sä et ole vaihtoehto, vaan sä olet valinta. Ja joka mielellään, mä aina sanon kaikille, että on valinta, joka tehdään vain kerran. Että sen verran nostaa sitä rimaa ja kunnioittaa itseään, että ei suostu olemaan aina vaan vaihtoehto tai joku tällainen vaihtoväline, että aina välillä sut valitaan. Vaan olla niin kuin valinta, joka tehdään kerran. Ja yleensä ihmiset meitä pompottaa ja ylittää meidän rajoja niin kauan kuin me itse annetaan se tehdä. Ja jos sä olet se, kuka ei tiedä ollako vai eikö olla vai mitä olla vai näin edespäin, niin ja sun kumppani toivoisi selkeyttä, niin siinä kohtaa ohjaus on sinulle, että nyt olisi hyvä aika jo alkaa kunnioittamaan myös muita ja säästämään kaikkien aikaa, niin itsensä kuin muiden aikaa, ja alkaa tehdä valinta. Rauhoittua, maadoittua, istua alas, laittaa vaikka vasen käsi sydämelle ja kysyä, mitä minä haluan. Haluanko olla tässä ihmissuhteessa? Esimerkiksi tässä on yksi tapa. Tapoja on monia, mutta tässä on sellainen, mitä itse käytän, että jos mulla on valinnan vaikeutta missä asiassa tahansa tai en tiedä, mikä on oikea suunta, niin mä maadoitun ja laitan vasemman käden mun sydämelle ja kysyn ihan itseltäni, että mikä on oikea ratkaisu. Niin, ja samoin sinkku. Jos sä olet sinkku ja sulla on vaikka monta ehdokosta, niin ohjaus on ehdottomasti kunnioittaa kaikkien aikaa ja energiaa ja olla arvokas muita kohtaa ja arvostaa itseään ja tehdä valinta jo. Toki jos ei ole varma, niin sitten tietysti valinta pitää tehdä aina minun mielestä neutraalista tilanteesta tai neutraalista tilasta, ei ikinä sellaisesta tunteikkaasta tai niin kuin minkään riitelyn jälkeen tai mitään, vaan sitten kun tilanne on rauhallinen ja sulla on neutraali maadoittunut olo, niin sellaisesta lähteä se ratkaisu tekemään. Ja mitäs muuta? Tulee sellainen olo, että jos sinkuille vielä sen verran, että jos sä oot sinkku ja sulla on valintatilanne, etkä tiedä varmuutta sille, että ryhtyäkö olemaan yhdessä jonkun toisen kanssa vai ei, tai et osaa valita kuka on paras, niin
Voihan se olla myöskin parasta tietyllä tavalla, että antaa sitten olla ja odottaa ja vetäytyä. Kertoa toiselle tai toisille, jos niitä on monta, että mikä on tilanne ja että sä tarvit aikaa ajatella. Ja parhaiten sä saat sitä selkeyttä, kun sä vetäydyt omiin oloihisi ja et ole vaikka yhteydessä tähän henkilöön. Ja kyllä sä sitten tunnistat, kaipaatko vai etkö kaipaa. Joskus on mentävä kauemmas nähdäkseen lähelle. Ja tämä sama pätee myös parisuhteessa oleviin. Joskus on mentävä kauemmas nähdäkseen lähelle, jos on tällaista valinnan vaikeutta ja huomaa itsessään, että mä en oikein ole varma, mitä mä tunnen tai mitä mä haluan. Ja parisuhteessa oleville mulle tulee niin kuin sanottavaksi sellainen kuitenkin, että mulle tulee kuitenkin hyvä olo tästä. Ainakin suurimmalle osalle teistä mulle tulee olo, että lähtökohta on ihan hyvä, parisuhde on ihan hyvä, tai semmoinen, niin kuin, että on ihan niin kuin sellaiselta tuntuu terveeltä ihmissuhteelta, ainakin suurimmalla osalla teistä. Ja jos tämä resonoi sulle, niin siinä tapauksessa mä koen, että ohjaus teille on puhua, mutta puhua vasta sit, kun on varma, mitä aikoo sanoa. Ja infota sitä toista, toisaalta myös kyllä siitä epävarmuudesta ja painottaa sitä, että tarvii aikaa. Mutta myöskin ohjaus on, että jos koet etääntyneen sun kumppanista, niin tehdäkin niitä yhteisiä asioita. Eli yrittääkin lähentyä ihan sieltä arkitasolta lähtien. Niin kun katsoa, syveneekö ne tunteet. Ja sitten jos ei ne syvene, vaikka mitä kaikkea tekee yhdessä ja kokeilee ja viettää yhteistä aikaa, tai sitten ottaa sitä etäisyyttä, eikä koe, että tulee ikävää tai mitään, niin sitten taas se voi olla viesti siitä, että ehkä on aika mennä toiseen suuntaan. Mutta sitten jos tulee sitä ikävää, kun ottaa etäisyyttä, ja jos tuntuu, että jos tekee niitä asioita yhdessä ja viettää enemmän aikaa yhdessä ja vaalii sitä yhteistä mitä on luonut ja näin, niin jos tuntuu, että tunteet syvenee ja näin, niin tai lämpenee, niin sittenhän se on myös selvä merkki. Mutta joo, tasapainoa. Lyhyesti ja ytimekkäästi tasapainoa ja muiden ja oman ajan arvostusta ja kunnioitusta. Sellainen tulee lyhykäisyydessä. Mennään seuraavaan korttiin. Mä en enempää tästä kortista saa irti. Kuulin sanan, että jatketaan eteenpäin. Eli nyt mä pyydän ohjausta ja opastusta kaikille, ketkä on tämän 3. valinnut, eli ametistin. Ja jos tämä ykköskortti resonoi, niin ohjausta ja opastusta lähitulevaa ajatellen. Mitä halutaan kertoa lähitulevaa ajatellen tai opastaa lähitulevaa ajatellen? 3. valinneita 1 kortin verran. Ei tullut vielä. 1 kortin verran lähitulevaa ajatellen korkeimmaksi parhaaksi ja aina siis kaikkein korkeimmaksi parhaaksi. Uskomatonta. Mulla on täällä 2 tyhjää korttia. Ja mä olen sopinut henkimaailman kanssa, että silloin kun tulee tyhjä kortti, se tarkoittaa minulle sitä, että mun ei kuulu enempää asiasta puhua, kertoa, neuvoa, ennustaa tai mitään, vaan asia pitää jättää niin kuin siihen. Eli minä uskon, että tämä tuli sen takia, ja itse asiassa kuulenkin sen takia, että minä en vaikuta teidän päätökseenne. On opeteltava tai on hyvä oppia kuuntelemaan itseään. Ja tämän kortin ohjeistus on, että sinä, kuka siellä kuuntelet tätä tulkintaa, on sulle merkiksi siitä, että vastaus ei löydy ulkopuolelta, kuten korteista tai muiden ihmisten sanomisista,
Vastaus löytyy sieltä sun sisältä, sun sydämestä. Siellä on sun kaikki tieto ja viisaus, mitä sä tarvit tässä elämässä. Siellä on, sä tiedät sydämessäsi, mitä sun tarvii seuraavaksi tehdä. Mikä on sun seuraava askel, mikä on sun seuraava päätös, mikä on sun seuraava ratkaisu, mikä on sulle hyväksi, mikä on sun korkeimmaksi parhaaksi, mikä on sun sielun suunnitelmassa kirjoitettuna korkeimmille aikalinjoille. Niin kun mä ajattelen, että meillä voi olla montakin tulevaisuutta tietyllä lailla. Tai mä ajattelen, että meillä on se tietty sellainen, miksikäs sitä voisi sanoa, raami tai se tietty semmoinen tiivistelmä ja jo tietynlainen kirjoitus kyllä, mutta kerran minun mentori, mä sanon häntä aina mun mentoriksi, hän on henkimaailmaan Tarja Sennen, tai henkimaailmaan monta kertaa sanoin, että Tarja Senne on mun tietynlainen oppiäiti. Ja hänen kauttaan kerran tuli niin kuin minulle viestiä siitä, että meillä on se tietty niin kuin rakenne siinä elämässä kyllä ja tietty suunnitelma ja näin. Mutta siellä on myös niitä tyhjiä sivuja ja me voidaan itse niihin kirjoittaa sitten. Ja sitten just se, että on monta eri aikalinjaa. Ja me kaikilla päätöksillä ja ratkaisuilla ja tekemisillä ja sanomisilla ja jopa ajatuksilla me itse asetetaan itsemme jollekin aikalinjalle. Ja jokaisella aikalinjalla on aina joku sitten tulevaisuus tietyllä lailla. Ja siksi mä aina pyrin, että kaikissa mun tulkinnoissa ja näissä mä pyrin välittämään ohjausta ja opastusta, joka auttaa sen kuulijan tai viestin saajan tavoittamaan sen korkeimman potentiaalinsa ja korkeimman aikalinjansa ja tietysti korkeimman parhaansa. Se on niin kuin tavoite. Mutta valitettavasti mä en voi enempää tähän asiaan ottaa kantaa tai silleen tuoda ohjausta ja opastusta, että henkimaailma halusi, että tämän enempää ei tarvi, että te tiedätte. Katsotaanpas, mulle tulee kuitenkin semmoinen olo, että mä voin ottaa näistä korteista, rakkauden enkelikorteista, että jos te teette valinnan, tai teidän kumppani tekee valinnan, tai miten vaan, ja te saatte niin kuin stabiloitua teidän tunteet ja halut ja tarpeet ja rajat ja toiveet ja ihan kaikki mahdollinen, kaikki mistä äsken puhuttiin. Niin jos te otatte tästä neuvosta vaarin ja otatte sen, mikä resonoi, tietenkin aina ohjeista, niin mitä sitten, kerrotaanko, että mitä sitten on odotettavissa? Kerrotaanko, mitä sitten olisi mahdollisesti odotettavissa, jos te teette ratkaisut ja päätökset itseänne kuunnellen ja nyt alatte tekemään niitä. Ja sieltä tuli tällainen. Niin, anteeksi, keskeytys jostain syystä. Mulla loppui kuvaaminen. Ehkä nyt henkimaailma yrittää tosiaan, että niin kuin tämän tyhjän kortin kautta, että mun ei nyt kuulu tätä asiaa enempää, mutta tosiaan mulla tulee energeettisesti olo tästä kortista, että kun sä näe, mistä ollaan äsken puhuttu ja näin, ja kuuntelet sitä sun omaa sisäistä viisautta ja uskallat tehdä niitä ratkaisuja tai asettaa rajoja tai olla päättäväinen ja pysyä niissä päätöksissä, mitä oot päättänyt ja näin, ja jos siellä on vaikuttamassa jotkut menneisyyden jutut, vanhempien jutut, suvun jutut, tai mitä vaan, meillä voi olla vaikka mitä ohjelmointeja ja uskomuksia ja ihan tällaisia suvussa periytyviä tunnelukkoja ja kaikkia, että jos tekee sen duunin niin kuin itsensä kanssa, mistä tässä ollaan puhuttu, niin tiedätkö, kun se parantaa, mulla tulee tästä kortista olo, että se parantaa niin sua
kun sun rakkauselämä, oot sinkku tai varattu, niin koko sun rakkauselämäkin tulee eheytymään sen myötä. Ja myöskin sä eheytät sillä sun niin kuin sukulinjaa enemmän tai vähemmän. Ja ehdottomasti tämä voi olla osalle, mutta jollekin teistä tämän kortin kautta tulee sanottavaksi myöskin just se, että anna anteeksi sun vanhemmille, anna anteeksi sun isovanhemmille, anna anteeksi ihan kaikille menneisyydessä oleville ihmisille, ihan kaikille. Katkeruus ja semmonen, niin se syö ainoastaan sua. Se ei tee kellekään muulle mitään. Se syö vaan sua. Anna anteeksi ja se on yksi suurimpia ja upeimpia tekoja, mitä me voidaan, niin antaa anteeksi niin itselle kuin muille. Ja se purkaa. Rakkaus ja anteeksi antaminen purkaa mun mielestä karmaa todella voimakkaasti. Mutta joo, sellaista. Kiitos kovasti, kun sain tuoda tätä viestiä. Ja jos nämä viestit resonoi ja tykkäsit tästä videosta ja tosiaan resonoi ja koit saavasi itsellesi tästä jotain hyvää, niin kiitos jos tykkäät videosta ja kiitos jos haluat kommentoida videota ja kertoa, että jos valitsit tämän tai kertoa, että resonoiko viestit tai jos haluat jopa jakaa pienen osan tarinaasi, niin niitä on aina ihana lukea, mutta kiitos kuitenkin joka tapauksessa ja ihanaa, jos haluat tilata mun kanavan, se on ilmainen ja helppo tapa tukea tätä mun pientä kanavaa täällä YouTubessa ja tukea sitä kaikkea, mitä minä niin kuin teen auttamistyönä tai valotyönä. Mutta kaikkea hyvää. Kiitos!